numero 47, eli Kaatanen, kahden minuutin rangaistus syy kohtaaminen. Aika 43.04. Ketterä toinen maali, maalintekijä numero 69, Valtteri Ouminen, syöttäjät 49, Jaakko Hallikas ja 92, Eetu Kiuka. Maali oli ylivoima maali. Aika 44.58. Pohjaan 54.58. Ketterä numero 49, Jaakko Hallikas, 2 minuutin rangaistus syy kakkos. Aika 55.26. Thank you.
Se on viimeistä minuuttia.